Terve! Mä teen tehdä nyt tämän ukon varustepostauksen. Tässä on ukon kaappi. Siellä on meidän kaikki tavarat. Ja voitaisiin lähteä tuolta ylhäältä päin kulkemaan. Elikkä tuolla meillä on muutama loimi. Fleece-loimi, ostettu tallikaverilta käytettynä. Toppaloimi, joka on ostettu ihan uutena, eikä sitä ole käytetty vielä kertaankaan. Ja sitten tuolla ihan ylhäällä on vielä semmonen joku kuivatusloimi, mutta sitä me ei ole käytetty pitkään aikaa. Sekin on ostettu tallikaverilta käytettynä. No niin, tässä on ukon huovat. Tuossa on tommonen romaani, täysin käyttämätön. Seuraavana tässä on kouluhuopa, saatu tallikaverilta ilmaiseksi. Joo, ihan kiva, hyvä huopa. Tässä on yleishuopa, tämmönen oranssi, ostettu kirpputorilta. Kouluhuopa, ostettu tallikaverilta. Yleishuopa, ostettu kirpputorilta. Ja tämäkin on vissiin joku kirpputori ylijäämähuopa, yleishuopa. Siinä on vähän tommoista kulumaa tuolla ja sitten toisella puolella tuolla on tuollaista kulumaa. Ja sitten meillä on vielä yksi huopa tässä, joka on nyt käytössä. Sekin saatiin tallikaverilta. Tässä on meidän satulavyö. Se on tommonen neopreeni joustovyö. Hyvä hevoselle. Ja tässä on meidän Vintekin satula, yleissatula. Ostettu aivan uutena. Tässä näin. Se on vähän tommonen hiekkanen sattuneesta syystä, kun kaaduin kesällä ukon kanssa, niin se pitäisi joku kerta jaksaa kunnolla puhistaa. Ei siinä teidän nyt näkyä, mutta tämmönen. Ja sitten saatiin tallikaverilta nämä jalustimet. Entisen tuon Vintekin isäpellen mukaan. Tässä on ukon lääkepakki. No siellä on muutakin kuin lääkkeitä. Esimerkiksi aika paljon pompuloita, mutta eipä ollut käyttää, kun eipä olla hirveästi kisailtu tällä hevosella. Tämmöstä tavaraa täällä. Eipä sen ihmeempiä. Tässä on ukon juoksutusliina. Sen miksi tätä nyt sanotaan, kliksutin osa, niin on otettu vanhoista päitsistä, koska vaan tämän alkuperäinen meni poikki tai rikki, koska ukko astui liinan päälle. Sitten ohjat, ne on aika huonossa kunnossa jo. Sitten meidän suitset, jotka saatiin 20 tallikaverilta. Niistä tuli alun perin mukana semmoset omenanmakuiset kuolaimet, mutta ne oli sen verran huonossa kunnossa, että ostettiin tommoset omat nivelkuolaimet. Ei ole ollut nyt enää hirveästi käytössä, koska käytetään kuolaimettomia. Ja sitten meidän ylpeyden aiheemme. Aidot amerikkalaiset kuolaimettomat suitset. Upeeta beta-materiaalia. Tällä hyllyllä löytyy pinteleitä, tuommoiset vaaleanpunaiset pintelipatjat, pyyhkeitä, vampsuja, hikiviila. Sitten tuolla löytyy mehiläisvahaa sisältävää voidetta, hännän, siis että ei olisi takkuja, niin semmonen aine. Sitten hyönteismyrkkyjä, tuollaista mäntysuopaa ja täällä ihan viimeisellä on noita kengitysjuttuja, eli kenkiä, tilsoja. Täällä pussissa on heijastimia ukolle ja meille ja jotakin muuta semmoista ylijäämäkamaa. Tässä on sitten ukon harjaämpäri. Sieltä löytyy monenlaista kaviokoukkua. Tää on toi harjaa varten. Katoppa, vähän kulunut jo. Pääharja. Pestiin nää 2 viikkoa sitten, mutta ei näytä siltä. Eli aika kovassa käytössä ovat kaikki harjat. Mutta tätä kovaa harjaa ei hirveästi käytetä, koska ukko ei tykkää siitä, kun sitä tämmöisellä kovalla harjalla harjaillaan, joten meillä on
käytössä myös pehmeän. Tätä ei käytä, vaikka tää on tämmönen tosi pehmeä, koska tää on jo liian pehmeä. Mutta eihän tässä muuta. Tähän vihkoon me aina kirjoitetaan kaikki tärkeät, esim. Kengitykset, raspaukset sun muut ja miten muuten on mennyt. Satu just tossa kirjoitteleekin tätä meidän maastolenkkiä. Tästä löytyvät vielä ukon päitset ja riimunaru. Ja täällä ukko syö iltaheiniään. Sanomme teille hei hei!